videossa, niin me pakataan mun koulureppu. Ja mä näytän sen sisällä. Eka aloitetaan pikkutaskusta. Ja siellä mulla on wet wipesi. Aina. Tällaisia. Tällaisia. Ja tällaisia wet wipeseja, koska koulussa näitä tarvitsee. Sitten siellä on dödö, koska liikassa käytän tällaista pientä. Aurinkolasit, varsinkin tällä kesällä ja syksyllä. Ja purkkaa. Koska, joo. Ja sitten kansio. Meillä on tää meidän koulun kansio, jossa lukee mun nimi. Ja joo. Sitten on tällainen kouluvihko. Täällä ei oo vielä mitään. Tää on niinku aika uusi tällainen muistivihko. Sitten silmälasikotelo, jossa on silmälasit ja silmälasipidekkäät. Tietenkin penaali. Ja siellä mulla on kaikkea pientä, mutta ei tällä hetkellä ainakaan vielä. Välillä tällaista yliviivaustus ja tällaista. Pustekkuna sinne vielä tulee. Näin. Sitten mulla on tarroja, koska mä saatan liimata niitä vaikka tähän mun vihkoon tai tähän kansioon johonkin monisteeseen tai jotain tällaista, niin näette. Ja sitten vielä mun reppu. Eli tässä on tää mun reppu. Tää on tää vanssireppu. Eli tässä on yksi tällainen Adorle, no tällainen avaimenperä. Ja tää oli tällainen tosi lyhyt vidi. Joo, mutta nyt me voidaan vielä lopuksi pakata tää juris. Laitetaan eka nää pieni jutut tonne. Ja siis kouluhan alkaa ihan kohta. Ja mulla on hyvä pakata. Joten joo, nähdään ihan kohta. No niin, nyt vielä laitetaan tänne isoon taskuun nämä jutut ja aloitetaan taas tää mun kansiosta, kun mä yritän saada täällä tungettua tonne. Okei, ja sit laitetaan vielä nää tarrat ja tosiaan tää uusi reppu, jos tänään haettiin. Oli sitten mukava päästä laittamaan. Ja tässä vielä lopuksi on tän sen repun sisältö. Näin. Kiitos kun katsoit, muista tilata ja me nähdään ensi videossa. Moikka!